Moi, me tehdään tää kysymyksiin vastailuvideo. Eli kuka teistä on vanhin? Mä Eevi. Kella on pisimmät hiukset? Mulla Ennille. Onko vaikea pitää 3 blogia? Ei. Aitteko laittaa teistä kuvat? Joo. Minkä ikäisiä olette? Mä Eevi on 14. Mä Enni on 13. Ja mä Iina oon kans 13. Millaiset kamerat teillä on? Digikamerat, sellaiset aika perus. Eevin lempiväri on limevihreä. Ennin lempivaatekauppa. H&M. Iinan lempijäätelömaku. Se vanha vanilja. Vanha vanilja. Mikä on teidän lempivaatemerkki? En mä tiedä. En tiedä. Mitä eläimiä teillä on? Koirat kaikilla. Mikä kamera teillä on? No se kysyttiin jo. Elikkä